mitä Marko! Marko! Tuo kiiri tänne katsomaan! Ymmärräksä, mun pitää lähettää täs asiakkaalle juman kautta sellainen soppari, et oksa pois se helvetin klemmari koko ajan tuo vittuilee mulle. Ota hiiren oikealla näppäimellä. Mitä tää nyt niinku pitää painella tai näitä numeroita? Älä nyt koske helvetti muu! Tässä ei oo mikään romantiikan aika nyt! Pidä vaatteet päällä vaan ihan rauhassa siinä, katot mua ei mikään kikkeli haistelu kiinnosta. Sähköpano se osoite on Höyläämötie 13 Keravat. No niin, se on Stanfors Instant Paperilta. Tässä morjensta tarviin ton sun sähköpostiosoitteen. Teemu, Miukuma, no Miumo, hei, aha, okei, no niin jo. Ai joo, Miukumauku ja sit, ootaksä Teemu hetken nyt nimittäin, jos kuule painaa toinen puhelu päälle. Stanfors, Jorma, sä soittelet mulle. Mitä? Ai happy houri menossa! Mä että vedä siihen kuule kolme stopea meikäläiselle valmiiksi. No niin joo Teemu, sori, oli tos helkkarin tärkeä bisnesneuvot. Ok, no totta helvetistä ok ja sit... No mihin se nyt meni? Napsu varma kansi juman kautta.